Moikka vaan kaikille! Mainitsin videolla siitä, että mä tykkään kirjoittaa tarinoita. Mutta mä mainin jo silloin siitä, että mä tykkään kirjoittaa myös runoja. Mikä sillä niin kuin nyt mietittynä on tosi outoa, koska mä kirjoitan kuitenkin runoja enemmän kuin, niin kuin juonellista tekstiä. Musta on vähän surullista se, että runous on hirveän aliarvostettu kirjallisuuden muoto, varsinkin nuorten keskuudessa. Vaikka no, toisaalta mä itsekin ymmärrän sen. Koska mäkin kuuluin siihen joukkoon, joka suhtautui runouteen tosi nihkeesti. Ja mä pidin oikeesti runoutta tyyliin vanhempien ihmisten juttuna. Ja runoista muutenkin puhuttaessa mulle tuli mieleen vaan lasten lorut ja jotkut einoleinot. Jota on muuten aivan törkeä raskasta lukea, koska vanhahtava kieli ja loppusoinnut. Mä kuitenkin itse löysin runouden hienouden lukioikäisenä. Mä tajusin silloin, että kaikki runot ei oikeesti ole sellaisia vanhahtavia ja perinteistä runonkaavaa noudattavia. Mä aloin sitten itsekin kirjoittaa runoja enemmän ja vähemmän aktiivisesti. Ja kyllä niin kuin nykyäänkin tulee kirjoitettua runo tai 2 kuukaudessa. Mutta nyt tosiaan mä oon lukea teille muutamia mun kirjoittamia runoja. Ihan ekaksi mä oon lukea teille mun kaikista vanhimman runon, minkä mä löysin. Jätän hiukset harjaamatta, kahvikuppi kaatuu lehden päälle. Ulkona paistaa, mä vajoaa. Eihän kukaan huomaa, jos myöhästyn. Hymyilin, kun ei pitäisi. Ja mulle nauraa sadepilvetkin. Toi oli siis tosi kokeileva runo ja tosi abstrakti. Ehkä liiankin. Tossa vaiheessa mä tosiaan hain vasta mun tapaa kirjoittaa runoja. Seuraavat 3 runoa mä kirjoitin myös lukioaikana. Ja tässä vaiheessa mä olin jo löytänyt sen mun oman tavan kirjoittaa runoja. Lähiöelämää. Lähiössä ennen 7:00. Ei sieluakaan jalkeilla. Usvan haihtuessa Katajasaaren mummo hakee postia. Lähiö muuten uinuu. 9:00 aikuiset heräävät. Kiirettä, stressiä, kirosanoja. Väsymystä, ärtymystä, maksamattomia laskuja. Niistä on lähiöaikuisten kesäaamu tehty. 11:00 lähiössä, nuoretkin jo jalkeilla, iso kassi mukanaan, poistuvat he kotoa. Tuleeko kukaan kotiin? Kadulla. Kun lähtee ulos, huomaa, että on vastuussa kaikesta, itsestä, toisesta ja 3:nnesta. Varo. Huomaa, että missään ei ole turvaa, varvaa niin nurkan takana. Suojatie on kuin vanha poinen riippusilta, siihen ei ole luottamista, nykyään. Jos siltä hajoaa, putoat, et saa mistään otetta, ei ole reunaa johon tarttua. Kukaan ei ole enää auttavaa kättä. Varo leikkiviä lapsia. Kotiin. Kengät märät, sormia paleltaa, kohmeessa sydänjuurien myöten. Kotiin pitäisi palata. Tie ei vie kotiin. Rakkaus, pelastus, toivo, pelkkiä käsitteitä. Lopulta olemme kuitenkin yksin. Mä sain noista 3 runosta lukioaikana ihan pirun hyvät arviot. Ja mä en ikinä tuu unohtaa sitä, kuinka opettaja sanoi mulle, että jos mä jatkan runojen kirjoittamista, niin musta tulee sellainen kyynisten aikuisten runoilija ennen kuin mä täytän 25. Ja se oli oikeesti mun elämän tähtihetkiä. Nyt mä luen teille vielä 2 runoa, mitkä mä oon kirjoittanut tämän vuoden puolella. Onneton. Ei onnea löytynyt onnelasta. Ei tänäänkään. Yksinäiset korot kopisevat katua vasten. Taksitolppa näkyy jo. Vielä muutama haparoiva askel. On jonoa. Suupielessä viimeinen tupakka. Haastaa joku jonossa riitaa. Toinen kouria yrittää. Mikä moukka. Viimeinen vapaa taksi. Oliko hauska ilta? Kysyy kuski. Kyllä oli. Siltikin. Ripsiväri valuu pitkin poskia. Kellotaulu. Minua väsyttää. Selkkaistimet ovat auki. Vieressä tyhjä kaljatölkki. Rappio. Takana valvottuja öitä. Lukemattomia. Kello tikittää. Aikaa kuluu. Seinän takana riidellään. Huutoa pauketta. Kolinaa. Minä en unta saa. En vieläkään. Yhtäkkiä melu lakkaa. Ei enää ääntäkään. Käännän kylkeä ja mietin. Rauhako solmittiin. Vaiko avioliitto purettiin. Kello. Yhä tikittää. Olishan sitä voinut opetella lausua runoja ennen kuin mä tein tämmöisen videon. Mutta meni jo. Kuten varmaan huomasittekin, niin mun runot ei ole millään tasolla henkilökohtaisia. Mä en vaan tykkää kirjoittaa senttiä runoja, joka kertoo suoraan mun elämästä. Ja mä itse tykkään tästä melankoliskyynisestä tavasta kirjoittaa runoja. Saattaa olla, että joku teistäkin ajattelee sillä lailla, että mun runot on hirveän synkkiä ja melankolisia. Mä en kyllä itse koe siitä sillä lailla, että mun runot olisi hirveän synkkiä. Mutta jokainen tulkitsee runot niin kuin itse haluaa. Löytyykö muuten teistä pöytälaatikorunoilijoita? Jos löytyy, niin laittakaa ihmeessä kommenttia. Tästä tuli vähän erilaisempi video, mitä mun videot yleensä on. Toivottavasti silti tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka!